Täällä on meillä maailmalla tämmönen savotta tästä kahden rivitaloyhtiön välistä, kun ajeltiin tämmönen pikkunen mehtä kaastalle poikkeen ja ei mitään oikeastaan ihmeellistä ollut. Suuri osa meni tunkilla. Muutama puu jouduttiin tuohon taljoomaan, oli sen verran takakaltevia tuonne talloon päin kallellaan. Niin. Otettiin taljalla, niin se on aina varmempaa, että pystyy paksummalla pitopuulla kuin aikamaan. Ja tässä nyt otellaan risuaattoa. Meidän perään Ilkan pitäisi sieltä kohtapuoli ajella, niin. Suohan lapio ja tavara kyytiin ja puhallellaan sitten paikat puhtaaksi. Vato-operaatio meni ihan jees. Tuolat vaan on vyörähtänyt tuolta tuohon pihatielle Sillä on oikeastaan, sanoisinko, että harvinaisen niin ruhtinaallisesti. Yleensä on ahtaamat paikat. Ja siellä on meidän kalustoauto. Ajatellaan haravan korjaus. Operaatio menossa. Saatko sinä vaihdettua sen haravampia ruuvilla kiinni, niin ne tahtoo jumia. Niin. Niitä kulluu noita haravan päitä, että ne on ihan ei nyt ihan kertakäyttöisiä, mutta ei kaakana. Siellä on meidän kalusto, soho ja tarviketta. Tuolla on vähän kompikannua ja köyssäkkiä ja suoran kaajan väliin. Semmonen savotta tällä kertaa. Ja otellaan nyt se Ilkka paikalle, niin päästään putsaan. Jaha, meidän kuljetusyksikkö saapuu paikalle. Koura-autot H-ajanperä KY. Uikossa on itse Ilkka. Silloinpa me ruvetaan pikkuhiljaa täältä ruopimaan risuja läjiä. Siitä varmaan tullutkin aika lailla täys lasti. Tuohon mennään joku 40-50 virtamuttia tavaraa. Jonkun verran joutuu jopa survomaan, että suohan sopimaan. Meikäläisen kuopus oli tässä tämä metsuriasunnon kaveri. Se on ollut jo monta vuotta minun matkassa. Ei tarvitse ennen käskeä, mitä tehdä. Jees, mutta myöpä ruvetaan lyömään tavaraa tää kyytiin. Niin. Katsotaan, mitä sieltä paljastuu tuolta kasaa alla. Siellä nyt ei tainnut olla kantoja ja kallia. Palataan. Joo, eläkisiivuus on loppua vaille valaamis. Ja tästä tyltä männekään jälkeen.
Eli oksat on haravoitu jo. Ja tuolta on pyhämuan puolella on puhallettu ja tää nyt ei oo meiltä puhallettu tätä metän pohjoa. Mutta tuolta puhallettaa asfaltit puhtaaksi. Eli nyt on vielä talvisia hiekotusviekkoja, mutta lähtee vähän osaltaan näkyy. Ja semmonen savotta tälle. Jatkamme harjoituksia.